Morjesta. Tervetuloa Trikkitiistaihin. Mulla oli täällä tämmönen ratsu mukana. Pistetään se tänne. Ja tänään opetellaan Cheat 720 ja Narapongia. Eli mä näytän kummakin liikkeet tässä alussa. Eli Narapong on käytännössä Tornado Step Over Hook. Tän näköinen potkuliike. Ja sitten Cheat 720. Semmonen potkuliike. Eli mistä lähdetään? Opetellaan step over hookki. Eli hookkihan oli tämä takakerta potku. Se pitäisi osata ennen kuin lähtee tätä opettelemaan. Ja käytännössä mitä tapahtuu on niin, että lähdetään nostaa oikeata jalkaa, jos trikataan vasemmalle, hypätään ja vaihdetaan jalanvaihdus toiseen jalkaan. Se on eka vaihe. Eli tämmönen 180 jalanvaihto. Sitten lisätään potku siihen. Niin taas käytännössä step over hook. Eli jätetään yksi jalka väliin. Tai yksi askel käytännössä väliin. Eli ei astuta tälle jalalla, hypätään ja sitten vasta laskeudutaan sille jalalle. Ja ihan niinku hookissa, niin kantapää osuu kohteeseen ja lantio osoittaa tonne allun oikealle päin, juuri sinne. Joo, tonne päin lantio ja kantapää tonne kohteeseen, eli tulee näin tuolta. Ja vielä kerran täältä. Step over hook. Yes. Eli lähdetään Narapongia opettaa eka tätä kautta. Nyt kun me osataan tää step over hook, niin Narapongi, se on käytännössä tornado step over hook, niin kuin sanoin tuossa alussa. Eli tehdään matala tornado. Jätetään tää potkaiseva jalka tähän ilmaan. Ja nyt tehdään se sama step over hook, mitä opittiin. Ja potkaistaan tänne. Ei ole väliä, vaikka potkut olisi vähän matalia ja ei niin puhtaita. Keskitytään vaan, että saadaan oikea liike ja oikea rytmi siihen. Täältä. Näin. Ja sitten lähdetään pikkuhiljaa kasvattaa, kun oppii sen rytmin ja kuinka matalasti se pitää tehdä. Ja miltä se ylipäätään se koko liike tuntuu. Niin lähdetään pikkuhiljaa kasvattaa niitä potkuja. Tällä tavoin. Ja erona normaaliin tornadohuukkiin on, että siinä ei astuta roundijalalla alas, vaan siinä on pieni hetki, että ollaan ihan kokonaan ilmassa, hypähdys tästä näin huukkia. Joo, tää potkaiseva jalka, kun on potkastu se tornado, se jää ilmaan ja hypätään ja vaihdetaan toiseen jalkaan heti. Vaatii vähän tasapainoa ja muuta, mutta sitten se lähtee, kun treenaa pikkuhiljaa. Ei tee liian isoilla korkeilla potkuilla alkuun, vaan aloittaa vaan ihan sieltä puutarhatontun tasolta, että sieltä voi sitten nousta korkeammalle. Ja musta on tosi tärkeä vinkki on muistaa se, että tornado on mahdollisimman matala ja pitkä. Jeet. Jos tekee korkean tornadon, niin Narapong ei voi olla hyvä. Joo, eli tehdään mahdollisimman, ei tarvitse liikkua mahdollisimman paljon, mutta liikutaan sivulle ja mahdollisimman matala, niin on helpompi jatkaa. Jos tekee tosi korkean tornadon, niin täältä on tosi vaikea jatkaa. Versus taas jos tekee vähän matalemman, niin täältä on helpompi jatkaa Narapong. Okei. Cheat 720 seuraavaksi. Eli mikä se on, mikä trikki, potkutrikki tää käytännössä on ees, niin tää on tornadosta oikeastaan vähän niinku seuraava vaihe, level up. Eli taas cheat askeleesta lähtee täältä. Heitetään sen sijaan, että vasenta jalkaa pelkästään ylös. Ei vaiheta, niin kuin tornossa vaihtaisi jalkaa. Niin ei vaiheta sitä jalkaa ollenkaan. Pyöritään kerran niin, että menee tämän viivan yli niin sanotusti polvi. Eli täällä on kuviteltu viiva. Ja polvi menee 1-2 kertaa yli ja sitten tulee potku. Eli asteitahan on oikeastaan
540 astetta about, muistaakseni, onko Vellu samaa mieltä? Mä sanoisin, että riittää, että ilmassa pyöritään kokonainen 360. Niin, käytännössä sitten 360. Mitä paremmaksi se paranee, niin pikkuhiljaa se lähenee sitä 1,5 kierrosta. Jep. Eli cheat tarkoittaa myös sitä nopeasti kerran, että huijataan asteita. Eli maassa olevat asteet lasketaan siihen. Eli siinä maassa tehdään jo yksi kierros ja nyt joo, ilmassa täytyy osata koko kierros. Jep. Voisitko näyttää ilman potkua sen koko kierteen? Se on tärkeä välivaihe, että hallitusti pystyy tekemään G7 kierteet ilman potkua. Eli näin. Potku ei tule vielä perään. Oho, teit vielä ylimääräisen piruetin. Joo, eli astutaan. Ja yksi kokonainen kierre ilmassa. Yes. Yes. Sitten tärkeintä on just, että oppii tekee niin, että pidetään sitä polvea vaan ylhäällä ja pyöritään. Voi tehdä vaikka kuivaa harjoitteluita. Tämäkin on oikeastaan ihan hyvä esivaihe, että oppii vaan, että mikä jalka pysyy ylhäällä, paljon pyöritään ja mihinkä katsotaan, eikä katsota maahan, vaan pidetään katse tuolla edessäpäin, niin pysyy paremmin tasapaino. Kädet ja jalat tekee alussa näin, eli otetaan vauhtia. Tämä ei vaan heitä polvi edellä ylöspäin, vaan heittää myös sivulle, painetaan sitä sivulle päin, niin saadaan homma pyörii paremmin. Ja sitten vaan yritetään hakea sitä potkua pikkuhiljaa sinne, eli koitetaan suoristaa sitä jalkaa sinne huukiksi tänne. Se voi näyttää vähän tältä ekaksi, sillä ei niin merkitystä, kunhan saa sen potkun suoristettua oikeassa kohtaa, ettei lähde liian aikaisin ekaksi. Jos lähtee liian aikaisin potkaisin, niin sit se näyttää helposti täältä. Eli nyt huomaa, että mä ajan täältä potkaisee ja silloin se jää vajaaksi. Eli vasta sitten, kun on pyörinyt kokonaan sen täältä. Jep. Se voi olla ihan ekaksi vaikka tämmönen kressumainen, tämmönen pieni potku. Mut sit pikkuhiljaa aletaan koittaa saada enemmän sitä kunnon huukiksi. Kressumainen siis outside crescent eli ulkosyrjällä. Joo, se voi tulla aika ihan näin, yleensä se tuleekin. Että pikkuhiljaa sillä on kantapäällä ja lantio saa muutettua tonne. Hyvä harjoite on myös tämmönen swing 7, eli käytännössä step over hook. Nyt vaan swingataan vähän enemmän. Hypätään täältä siihen hookkiin. Ja just step over hookit on hyviä harjoitteita. Mitä paremmin nämä perusharjoitteet on hallussa, sitä helpompi teidän on oppia cheat 7. Niinpä, ja backside 7 kannattaa. Sekin on tosi hyvä harjoite tää. Eli vasen kylki kohti kohdetta, siitä koko kierre, tasajalkaa ja potku tänne. Joo, eli selkänen osuuttaa backside ja tää lähtee tasajalkaa ja hookki. Yes, mä teen vielä yhden cheat 7 tähän loppuun. Ja mulla on vielä pari kysymystä. On kyllä todella puhdas, tosi näyttävä. Mikä olisi sulla vinkki niille, jotka tekee sen, että potku tulee aina vähän ajoissa? Tuntuu, että ei millään pysty pyörimään sitä kokonaista koko kierrettä. Tekee pelkästään sitä harjoitetta, että pyörii polvi ylhäällä loppuun asti. Ja vasta sitten vaikka vähän myöhässä tekee jopa sitä suoristusta, ojennusta. Niin, vasta kun on tullut jo lattiaan voi tehdä. Eli vasta täällä. Eli aina yksi treeniaskel alaspäin, jos tuntuu liian hankalalta. Palaatte sinne alemmalle askeleelle välissä, niin silloin homma toimii. Niinpä. Jes, siinä oli mun cheat 7 narapong-tutoriaali. Toivottavasti opitte ensi kertaa. Kädet ja jalat lähellä kroppaa. Hyvä! Mitä lähempänä kädet ja jalat on sun kroppaa, sitä paremmin se tulee. Joo. Vedä polvi ylhäällä. Polvi ylös. Ja sieltä, jes. Lähden nostaa tätä polvea ylhäällä. Sitten mennään muutama kierros. Pelkästään näin. Teepä näin muutama kierros. Just. Hyvä. Sitten laita kädet lähellä kroppaa. Just. Hyvä. Sitten sama homma. Astutaan, mutta hypätään kiskasta ja alkaa sivulle. Just noin. Hyvä. Lisää vielä, että täältä kun astut, niin kiskasat tänne tämä polvi. Sä lähdet sinne hyppyyn, nostat tää polvi ylös. Niin tää kiskasee tonne sivulle ja kädet kiskasee tänne sivulle. Ja viet, koita painaa koko liikkeen näistä läpi, kun me halutaan pyöriä. Niin kun sun pitää painaa, viedä polvea tonne sivulle. Näin. Yes. Hyvä! Muista katsoa tuonne eteenpäin, kato maahan.
Vähän lisää hyppyä. Enemmän cheatia. Jes, siinä. Hyvä. Toinen jalka hyppää, toinen jalka nostaa. Ja muista... Tässä voi taitaa silloin, kun täältä lähet, astuu. Niin tää jalka, tästä jalka tulee hyppyjalka, tästä jalka tulee nostojalka. Tällä hyppää, tällä nostat samanaikaisesti kovaa. Jes, hyvä. Ja kädellä koitetaan aina tänne sivulle. Koitetaan saada lisää pyörittämistä siihen. Jes. Niin kovaa kuin pystyt, niin heidät käsiä näin. Voit saada tonne pyörille. Koitetaan saada mahdollisimman ympäri. Ja muistat, nyt lähtee tasajalkaan. Muistat sitä toista jalkaa tässä alussa. Ja yhdeltä jalalta hyppää. Täältä. Jes, hyvä. Ja selkeä ero, että sä lähtet sieltä yhdeltä jalalta astut pitkälle tänne. Jes. Sitten vielä pitää saada kädet mukaan. Eli ajattelin, että ne on isot tuulimyllyn sijat vai mitkä onkaan. Eli kiskan. Hei, hei, siinä oli hyvä. Ja huukki loppuu. Yes. No, liian aikaa. Okay. Se ehkä liian aikaa. Okei. Okay. Jes, no niin, paras ikinä. Hyvä. Jes, no niin. Oi, oi, oi. Montahan minuuttia on siitä seiskareeni alla? 5 vai 10 jo? 5. No niin, annas mennä. Astuu ja kaikki lähtee. Wow.